Nyt käydään sitten seuraavaksi vähän larvastusta läpi, eli Tommilla on tossa meidän seuraava ottipeli. Eli tommonen vihreä-ruskea larvaperho, joka jäljittelee tommosta vesiperhosen toukkaa. Ja me kalastetaan sillä sitten ihan pohjia pitkin ja sen tekniikan nimi on larvastus. Johtuen tosta perhon nimestä, jota me sitten käytetään. Pistetään perhon siivan päähän kiinni ja käydään kokeilemaan miltä homma näyttää. No niin, ruvetaan kokeilemaan tuota larvastushommaa, eli tommosella vesiperhosen toukkajäljitelmällä vähän kalastetaan pohjia pitkin. Ja tässä tää meidän kalastustekniikka eroaa aika paljon noista muista silleen, että me käytetään tommosta vavan mittaista siimaa ja me kalastetaan tosi lyhyillä heitolla. Me käännetään se heitto aina vaan ylävirtaan ja seurataan tuolla vavankärjellä siimaa. Jos siimassa näkyy pieniä nykäyksiä tai me tunnetaan pieni nykäys siellä, niin sitten tehdään vaan nopea vastaisku vavalla. Heitä vaan pikkusen sinne virran puolelle ja noin. Ja tuot vavan kärjen koko ajan mukana siellä tolleen noin. Seuraat sitä siimaa ja tuot jopa pikkusen nopeammin kun se virta tuo sitä yhdessä. Eli pyritään antaa sen perhon tulee vapaasti virran mukana siellä ja sitten seurataan se ihan tänne loppuun asti. Tää larvastus on kalastusmuotona aika tehokas tosta touko-kesäkuusta eteenpäin, kun niitä vesiperhosen toukkia alkaa tulla. Mutta periaatteessa voi kalastaa vaikka ympäri vuodenkin tällainen. Eli niitä toukkia, niitä vesiperhosen toukkia on aina yleensä sitten jossakin päin jokea. Ja varsinkin taimenilla, mutta myös kirjolohilla ja harjuksilla, niin ne vesiperhosen toukat on hyvin tärkeä osa sitä ravintoa. Ja tässä larvastushommassa yleensä tehokkainta on se, että me liikutaan ylävirtaa jokeen. Eli tavallaan koko ajan mennään pikkuhiljaa ylöspäin ja kalastetaan kaikki alueet siitä matkalta sitten. Ja tämmöiset virran reunat, jopa ihan kovat koskikuohut on monesti sit larvastukseen hyviä. Ne on niitä alueita, missä ne toukat yleensä viihtyy itse. Jossain vaiheessa elinkaaren varrella niistä larvoista lähtee kehittyä sitten semmosia uivia toukkia, jota sanotaan pupiksi, eli pupa-niminen perho. Sillä voidaan kalastaa tälleen samalla tyylillä, eli vapaasti virran mukana. Tai sitten me voidaan kalastaa uppoperhotekniikalla, eli heitetään alavirtaa ja annetaan se uida sieltä. Ja se on tavallaan se seuraava kehitysmuoto siitä larvasta, eli ihan siitä toukasta. Ja sitten se pupa sitten loppuvaiheessa, niin se ui ihan pintaan, nousee kivelle tai menee jonnekin kaislikkoon ja kuoriutuu sitten ihan aikuiset hyönteiset. Siitä tulee sitten aikuinen vesiperhonen ja semmoistahan me jäljitellään sitten ihan pintaperhoja.